Sanominko, ei lähde enää. Ei. Sano, minkä perässä sä olit? Siet haukkunut. Missä Adolfia? No ei se otakko lähteä hakemaan Adolfista. Adolfi tuli vähän sen myöhemmin kakkuun. Mieppäin, että se kuule hakuun juoksutti Adolfia kunnolla. No nyt kun me ollaan tässä näin, niin me lähdetään tätä ajan varten. Nostaan tuohon, missä ne riekot nähtiin. Puhelimen päivitän tuossa ensin. Perkele, sekin päivittää jatkuvasti niitä, justiinsa tällä. No onneksi mulla on tuo Veelani matkassa. Siellähän se näkyy. Päivitys on menossa. Tuossa 500 metrin päässä oli ne riekot ja metto oli tuossa jossakin 300 metrin päässä. No niinkä vedänpä, että mä enkä nyt tätä laitaa ja käyn siellä, missä ne riekot oli. Tullaan tuolta puolelle. Ja Adolfilla kyllä häntä heiluu siihen malle, että valmiina pitää olla. Joku kiinnostaa kovin, mutta ei se osaa käyttää tuulta. Tuolta käsin tuulla. Sinun tehtävä on etsiä ne. No niin, menne. Täältä käsin tuulla. Mennäänpä vähän matkaa tänne. Kaikki pikkulinnukki se haistaa sitä. No ei ollut riekot samassa paikkaa. Mä mennään pollajänkälle tästä näin. Täällä tilikon laittaa tämä otaan varten. Otaan menneet tuossa 30 metrin päin. Kun tuolta tuulee, niin se saapi tuulesta hajua. Tuolla missä Adolf on ojaa, mennään otaan varten tuohon. Tuosta kuivamalla ja sitä käyttää jänkele tuosta. Kirjoittaa sen ja jos ei niitä ole tässä, niin ei niitä ole tässä enempää jallittamaan tästä. Ei Adolfin ole laaja tämä haku. Avonaisella menee ehkä 70 metrin päähän. Jos joku mielenkiintoinen, se käy 100 metrin päässä. Mutta kyllä se aika lähellä on sanottu, että antaa 50 metriä. No, olen tiennyt mitä olen ottanut, että sen takia minä vähän niin kotiinkin, että Saksan seisoilla se laajempi haku. Ei se tarvitse koiralla siellä, missä lintukoira nyt taitaa haista. Lintukoirahan pitäisi olla haulikon kantaman matkan päässä minusta. No, koulukuntia on vaikka kuinka monta, mutta samapa tuolla. Mettäyttäisi koiraa vaan tehossa tekemässä. Tuossa oli Adolf erittäin kiinnostunut, mutta me pelättiin joku pikkulin tullut. Se on kaikki hajut. Kaikki mahdolliset hajut on semmoset, jotka kiinnostaa. Ja nyt kävelään tuosta. Auto ei ole tuossa kovin kaukana. Tässä oli vanha mettä aikoina, niin tässä oli mettäjä, mutta ei paljon nyt. Millähän tuosta kävelen tuota yksityistä maata, kävelen tuonne Rovajärvelle. Tulee sitten tienlaitaa tänne. Et onko täällä riekkoja? Ja Aku on autossa. Sai penalttia ja lähti jonkun perään aamulla. Tai sitten juoksutti tuota Adolfi. Se on juossut tälle päivälle. Tässä on yksityistä mettä. Tässä menee raja ja siinä on valtion mettä. Siellä menee raja. Valtio on parturoinut perkele. Tämä oli vielä pienempää, että tuo valtion maa oli täysin isompaa puustoa tämmöistä. No niinkä vedänpä tätä rajaa myöten tuonne. Nyt luulisi olevan riekkomaasta. Jänkkää vaivaiskoivua ja sitten kuivamaa laita tuossa noin mistä marja. Ja Saijajokihan tämä on. No niin, me jatketaan.
tuo saa ja tuo saa ja tuo me mennään tästä. Katsotaanko tässä riekkoja. Ei ollut siinä. Meillä on vähän tuulasunta. Selään takkaa tuulaskin. No, me tullaan takaisin tuota tien laitaan. Tuulen suunta on sittenkin hyvä siinä. Siinä taas on sitten mettoja ja teeri. Adolfin kanssa noustaan tuohon Roverolle menevään tiehen, niin siinä oli 3 päivää sitten niin teeriä, josta on muin yhden. Siinä oli 9. Kyllä sitten vielä 1 kestää. Tämmönen mitä tällä lampi saatan. Lintuja me ollaan mettällä, mutta lintuhan tämäkin oli. Herra meni uimaan saatan. Täältä hyppäsi Tavi. Onneksi mulle teräsauli ja piipus. Rotveni Stilke. Täältä hyppäsi Tavi satana. Tuonne se tipahti. No, saattiin nyt tää jotta herran silettämäs. Lajitunnistus sitten piti ampua. Tässä saa. Noni, etsi! Tuolla näyttäis olla. Joo. Hoho, hyvä poika. Tuoppa mulle, tuo mulle. Hoho, hyvä. Tämmöisessä tuossa oli toinen. Älä syö sitä. Noni. No niin, tulee. Arlo kävelee perässä. Tavisuus. No niin, tulee. Arlo. Tehdäänkö vaihtokauppa? Tehdään vaihtokauppa, sä olet pään syönyt jo siltä. Saatana. Saisit hävetä, poika perkele. Et vaihtanutko jäniksen käpäällä? No se on syöty aika hyvin. Täkkä on pilalla. Ei, ei. Ei niitä ajateta. Poroja tuossa 5 kappaletta. Ei ollut pakallan toissakaan mitään. No niin, lähdetään pahoittelemaan. Tuossa oliks koppelosasetuksena, mutta ei sen enää siinä.